Jumalauta. Pysähtyykö se? No kun mun mielestä siinä allakin jarruvalot rupes palaa. En mä tiedä. Perkele, kun noi molemmat suorat on tuollaisia vinoja. Pitääkin mennä Hämeenlinnaan asti, kun... Kun nää suorat täällä on vähän... Keitäkää... Ai, tuolla oli. Häh? Missä meni Hussi? Päivä. Pojat tuli rengasta Hämeentiin. Joo. Aikamoinen, ja kyllä tässä selkeästi on enemmän potkua kuin mun pyörässä. Vaikka osa siitä tunteesta kyllä tulee varmaan, kun tässä on tää niin kova ääninen putki. Mitä Joo, huomataan, että oot vamma. Ota uusiksi!
äkkiä, jumalauta! Tällainen herrasmies, kun YouTubesta ja Instagramista ainakin tuttu kuin yliasentaja Bohmi, niin lähetti mulle tommosen tölkin tommonen viilentäjä tai mikä nyt onkaan tommonen. Se on niinku tällainen #mielipahaa hommeli. Kuulemma ensi kesän kovin juttu. Joo, lähetti semmosen ja kävin nyt vartavasten kaupasta hakemassa oikein tölkkijuoman, kun ihan vasta varten, että pääsee sitten testaamaan, miten se toimii. Parasta olisi toimia sitten hyvin. Mikä sen parempi paikka kuin tommonen hirven metsästystorni. Hui. No mutta tässä on itse tuote. Oho. Eikä siinä. Tää vaan varmaan vaan tänne näin. On tästä nyt todella hyvä pitää kiinni, kun tästä on tällainen, että ei ole kylmä tölkki, vaan tämmönen no kyllähän se ainakin vielä on viileet, mutta odotetaan hetki ja kokeillaan sitten uudestaan, niin kyllä katsotaan, että pysyykö se viileänä. 1 week later. No niin, nyt kun ollaan täällä viikkoja odoteltu, että saadaan testata, että onko juoma vielä viileetä, niin nyt on sitten aika, että katsotaan. Ai. No siis, onhan se kyllä, on kyllä viileetä, että ei voi muuta sanoa, että kyllä se vaikuttaa ihan toimivalta. En mä tiedä, kai tälle antaa arvosanaksi, että 5/5. Että kyllä tää vaikuttaa toimivaan ihan siinä hommassa, missä sen kuuluukin toimia. Ja onhan tää nyt erittäin tyylikäs. Käykää katsomassa Instagramissa toi #mielipahaa. Sieltä sen kautta pystyy sit ostamaan tommosia, jos niitä haluu. Ja ilmeisesti sitten joskus myöhemmin on tulossa jotain muutakin tällaista kamaa, #mielipahaa kamaa myyntiin. Toi ei tuu pysymään.